15. Ja pian vauhtiin erä numero 2, Greenfield Ace, Mika Force, West Coast Victoria, Jukka Torvinen ja Pocket Matt, Olli Koivunen, runsaat 100 metriä starttiin. Viisikymmentä. Ja sitten mennään, sisällä on Greenfield Ace, keskellä rataa West Coast Victoria, ulompaa Pocket Matt, ja kärkeen siirtyy West Coast Victoria, Greenfield Ace laukalla, ja tämän lähde voittaa West Coast Victoria, Jukka Torvinen! Toisen erän voittajaksi vahvistetaan 5 West Coast Victoria, Jukka Torvinen. Kilometriaika 0,9. Huhhuh, mitä kyytiä West Coast Victoria paineli, ja näytti siltä, että kaikki ei ollut vielä edes pelissä. Eikä tarvinnutkaan olla, kun Greenfield ei laukkasi. Jukka, kommentti tuosta rykäisystä. Mitä? Kommentti tuosta äskeisestä rykäisystä. No joo, että sisäpuolen kun laukkasi, niin sit se oli aika helppoa millä lopun viimein. Että Tamma kyllä kiihytti tosi hyvin tuon puolen välin suoraan, ja sitten tähän vaan varmisteltiin ja katseltiin. Mitä vaikuttaa? Selvä. Onko teillä tuo keskimmäinen rata myös finaalissa? Meneekö se sitten silleen? Mä en ole ihan varma, mitä se. No on kohta se viimeistään selviää. No tunnet Seabiscuitin tosi hyvin, nyt tunnet West Coast Victorian. Kumpi on nopeampi? No kohta se varmaan selviää, että hauska nähdä, että kyllä molemmat on tosi nopeita, että ehkä, no katsotaan kohta mitenkään. Okei. Tässä esittäytyy vielä toisen erän voittaja West Coast Victoria ja Jukka Torvinen ylivoimainen knockout racing toisessa erässä. Samalla 2 minuuttia kolmannen erän starttiin. West Coast Victoria tosiaan esittäytymässä kasvattaja Olli Lähtinen, Proster Oy, Puurosen Sähkö Oy omistaa Lähtinen Oy, Proster Oy ja Puurosen Sähkö Oy Uusikaupungista. Olli Lähtinen valmentaja, Jukka Torvinen ohjasti erävoiton.